maisemaan. Yhdessä tekeminen onkin meidän polvijärveläisten vahvuus. Yhdessä tekemistä auttaa se, että tunnemme täällä toinen toisemme ja tiedämme, ketä milloinkin kannattaa pyytää mukaan, kun yhteistä tekemistä tarvitaan. Olen kuullut mainittavan, että me polvijärveläiset olemme jopa liian vähänkin tyytyväisiä. Emme tavoittele kuuta taivaalta. Useimmille meille riittää ihan tavallinen arki, ja se arjessa puurtaminen onkin usein kaikkein palkitsevinta. Eloriehan maksuttomuus tarjoaa matalan kynnyksen päästä seuraamaan huippuesiintyjiä täällä Polvijärvellä. Huippuesiintyjillä tarkoitan tässä tapauksessa sekä paikkakuntalaisia että kauempaa tulevia vierailevia tähtiä. Tänäkin vuonna tarjolla on monipuolista ohjelmaa niin aikuisille kuin lapsillekin. Pääsemme nauttimaan siitä yhdessä. Tänä vuonna meillä on vierailevana tähtenä Meiju Suvas. Meiju on tehnyt pitkän ja kunnioitettavan uran. Viime aikoina Meiju on ollut esillä muun muassa television Vain elämää -ohjelman myötä. Meijun ensilevytyksestä on jo jonkin aikaa, muutama vuosi. Sen levyn, tai oikeammin kaseetin, hankin silloin itsekin. Sen nimi oli lyhyesti Meiju, ja luulen, että kuulemme siltä levyltä kappaleita tänäänkin. Tervetuloa Meiju Polvijärvelle. Maailma muuttuu ja myös kunnan on muututtava sen mukana. Polvijärven kunta on viime aikoina uudistettu vastaamaan tämän päivän tarpeita. Se on vaatinut isoja investointeja ja tarkoittanut siis rahanmenoakin. Tarkoituksemme on, että Polvijärvi pyrkii toimimaan jouhevasti ja seuraamaan aikaa kuntalaisten tarpeet huomioiden. Tämän ruusun mä omistan sulle, se puhtainta on hopeaa. Sinun silmäisi säikeen jo tunnen, olet muistoissain näin ainiaan. Hetkissä pienen tuokion, kun sydämet lyövät hiljaa samaan tahtiin. Sydämet lyövät hiljaa saman tahtiin. Sytkessä kuulee kutsun herkimpään. Eli otetaanpa vielä kertalleen. Hyvä Polvijärven Eloriehan väki, oletteko te valmiita? Hyvin. Hyvinhän se. Mä kestä vain enempää. Sinun kosketus vain siitä sähkeensä. Ja monen antaa syntymään aikuinen muotenee. Ilman ammetee. Sä ainut oot onka mieltä. Elästi tekevän mulle niin aikuinen turvaa mua. Tytöt eivät käsiänsä liota. Lähiön keittiön tiskivedessä. Ei paja soitellaan. Tytöt tahtoo pitää hauskaa. Esityksestä ja siitä, että olet tullut tänne Polvijärvelle. Ja pakko hoitaa tässä heti tämä päivän polttava kysymys pois, kun Meiju tuossa paljasti, että tahtoo minut, niin minäkin sinut. Haluan Polvijärven kunnan ja polvijärveläisten puolesta antaa sinulle tämmöisen lahjakassin. Tämä on ihan Polvijärven kunnan oma design. Ja täällä on Polvijärvi-aiheista tavaraa. En tiedä, mitä hyvin tunnet entuudestaan Polvijärveä.
No, olen ollut aikaisemminkin tietysti täällä keikalla, mutta siitä on hirveän pitkä aikaa sitten useasti aikoinaan siellä, mikä se nyt oli, miten tulikin kuuma, Mari, kyllähän siitähän se tulikin mieleen siellä, mutta harmi kun se nyt on sitten, että sitä ei nyt ole käytössä, että tuleeko se kuntoon, laitetaanko se kuntoon, siinä oli ihana se pieni kylpylä ja kaikki. No sitä tunnettavuutta auttaaksemme haluan sulle antaa lahjaksi tämmöisen kirjan. Tämä on Polvijärven historia, eli menomatkalla esimerkiksi voit sitten aloittaa ihan alusta lähtien tutustumaan Polvijärveen. Tulisitteko kuule tässä lavalla käymään, kun tuossa lapsukaisetkin oli vähän sitä mieltä, että pitäisi vähän tämmöistä heillekin suunnattua ohjelmaa saada tällä hetkellä ilmoille. Sieltä tulee meidän Pelle Pelottomat. Moi, mikä sun nimi oli? Lassi. Ja Lassi Pelle, ja entäs sinä? Sinikka. Sinikka ja sinä? Meeri. Meeri, eli tänne on Lassi, Sinikka ja Meeri lähtenyt meidän Pellet liikenteeseen. Te olette ihan pelottomia, mikään ei pelota. Ei edes rölli pelota. Päinvastoin, se vaan naurattaa. Teillä oli tuossa jotain vähän laululeikkiä ilmeisesti. Se kuuli alkuperin puhetta, että ilmeisesti lapsille ja lastenmielisille, mutta eikö aikuiset saa osallistua mukaan? Jos sun lysti on ja tiedät sen, niin varmaan myöskin näytät sen. Jos lysti on, niin taputtele näin. Jos sun lysti on, niin tömistele näin. Jos sun lysti on, niin tömistele näin. Jos sun lysti on ja tiedät sen, niin varmaan myöskin näytät sen. Jos lysti on, niin tömistele näin. Jos sun lysti on, niin sano totta kai, totta kai. Jos sun lysti on, niin sano totta kai. Eiköhän saada pahin alta pois, ja siinä voi samalla vähän reenalla sitten iltaan varten niitä tanssiliikkeitä, kun tuonne huvilouhokseen sitten menee sykkeeseen. Mutta Eloriahan väki. Lavalla on siis meidän seuraava duo. Haluan esitellä Pekka Jolkkonen ja Heikki Kuikka. Annetaan oikein raikuvat aplodit herroille. No niin, tervetuloa kaikkia. Hyvää Eloria-päivää kaikille. Aloitetaan Jukka Kuoppamäen kappaleella Tämä taivas, tämä maa. Mutta tällekin Polvijärvelle annetaan arvoa sitten, kun niin hienot juhlat taas. Täällä pellotsi kuokittu soitaa, täällä korpia raivattu on. Tätä kansaa ei vastukset voita, se on sitkeä taipumaton. Tulen loisteessa kultaisen kuun, tiedän polkun hienot onnellaan, rakkauden maailmaan. Ratinkan nuoria viehkeä on, se säkin tavaton. On loistopurta, on rahaa, mutta kaivaa sun.